Tosiaan, nyt on tää Fika, eli nyt ei enää pitäisi lagaa niin paljon. Joo, mennään Factoriin uudestaan. Toi helvettää kyllä niin jännä. Pitäis vaan saada ne rahat takas, mitä mä oon tuhlannut. Mitä toimii tällainen? Start. Start raid. Tää tulee menee taas niin hito hyvin. Get ready. I'm always ready. Ai jos tulee killa taas. Tää matal vitu alla. Helvetti. Tänne ei tuu ketään. No tää on ihan helvetis muuttaa. No katsotaan kohta, kun se ei tää vielä voi tietää. Minne mä oon menos? Niinku, okei. Eiks tästä? Joo niin tästä joo. Totta. Nyt tonne vitun peltipaskojen taakse. Mene, mä kuulin jotain. Holy shit. Mistä se ampuu? Onks sieltä? Kuole. Kuoliksä? Aivan sama, mä reloadaan. Ennen sitä. No fucking bitch, tänne sieltä. Okei, hieno. Mä en saa sitä tapettua. No missä on? Oliko se äsken? Paljon täällä porukkaa yhtäkkiä, herra jestas! Ping. Ping chilling! Kalle luorista. Jollain on ase. Kuole. Herra jestas. Paljon mulla on ammoa. Vito vähän. Okei, miksi tää siitä takaa? You are going down, joo, tuu tänne! Missä se on? Mistä? Fuck you, vittu. Vittu, älä ammu vielä. Tuu nyt lähelle tänne. Et uskalla tulla lähelle. Holy shit. Joo. Tänne. Jollain on taskulamppu tuolla. Mulla loppuu ihan just vittu ammukset, en mä voi... Mun on pakko tiiäks juosta tonne. Okei, hieno. Tulee ammo enää. Hieno. Mistä mä sain puuko? Ei, älä vi... Okei, hienoa. Saanko mä jostain sen puukon? Please. Ai niin mulla ei oo puukkoa. Joo. Hienoa. Näistä tän luo oikees. Älä please ammu. Älä viitti. Holy, vittu. Ota sen. Sai 12, okei. Niin sai jotain tapettua siinä. Herra jestas, siellä on paljon porukkaa yhtäkkiä. Ensin mäkin. Mitä täällä tapahtuu? Mä ammuin se äijä. Holy shit. Se äijä kuoli. Mitä täällä talossa tapahtuu? 200 skäviä vissiin. Tää oli... Oliks tää se... Tää on se äijä, jolla on se taskulamppu. Mitä mä äsken sanoin. Enemy front. Joo. Hienoa. Ei tää ehkä niin pahasti enää lagaa, mut... Vois ehkä olla parempi performanssi. Silti. Hienoa. Joo.
mennä seuraavaan raidiin ja sit Itse kun mä haluan saada edes jotain luuttia. Ja sit ja sit myydä ne ja saada ne rahat takas, mitä mä oon tuhlannut. Se olisi ihan ito hyvä. Sit mä voin ehkä alkaa tehdä nyt questeja. Tai ainakin se ensimmäisen questin, mikä se oli, Shooting Cans. Proporot. Ellei sekin ole tehty, koska mä en tiedä, kun mä otin sen SPTn oman sen custom starting, easy start optioni, mikä basically tekee sillä, että mulla on aika paljon resursseja tälle alussa ja leveliä. Niin mä en tiedä, onko se tyyli tehnyt jotain. Joo, ei oo tehnyt. Se ei tänään questeilla mitään, eli mä voin tehdä tän Shooting Guns questin. Joo. Mutta ennen sitä mun pitää saada oikeesti jotain loottia sieltä. Jos mä olisin kuollut tosta äsken, niin vittu, mä olisin ehkä voinut saadakin ehkä jotain. Kun se äijä... Me kuoltiin aika lailla samaan aikaan, eikö se ollut? Niin, kanteeks mun... Disable... Ei ihan sama, se tekee sit paljon spiceimpaa, jos sieltä tulee joku takilla tai joku... Vitu... Bossi. No start. Kiitos takilla taas sieltä jostain. Please nyt joku hyvä spawni, mä en jaksa spawnaa koko ajan ainakin ihan random paikkoihin. Niinku... Siellä ulkonakin olisi ihan hyvä. Kun mä ehtisin tiiäks juosta sinne putkien taakse. Tai mä tiedän, ei se ulkospawni oo kauhean hyvä kyllä. Se paras spawni ois se niinku se huone siinä putkien vieressä. Tai se minä spawnasin siinä viime videossa. Katsotaan minne spawnataan. Onko tää putki? Onks tää putki? Putkimesta. Ei kuvana, ei se oo, koska... Tää penis on Joo, ei tää ottaa. Hieno. Kua mä en nyt kuoliskellekään? Se on. Kua ne tulis takillaan. Juostaa vähän aikaa. Tästä tonne. Mene läski! Juokse kovempaa, väsyttää, hidastaa, et saa noin. Nyt tässä vaan Näinkö mä äsken jotain? On kuultu, hyvä. Tietenkin se on full, koska mä en menetä mitään, jos mä kuolen. Tämä idiootti. Varmaan joku kuulee, että mä tarkistin jotain. On tää muuten hiljasta. Yleensä nyt jo alkaa kuulua jotain vittu pam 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 pum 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 vittu. Mut okei, nyt alkoi. Ehkä kuuluu. Nyt joku toho. Ets ammu mennä. Ets vitun murhaa. Nyt joku tulee tuolta. Näitä granaattia tänne. No. Tulisiko joku? Mä oon valmis ampua, jos joku tulis. On hirveä ampuminen. Holy shit, siinä on joku. Mistä? Herra jestas! Kuinka paljon porukkaa täällä taas on? Vittu prr. Loppuisiko tää ampuminen joskus? Ja tossa on... No, onks joku? Ei oo, okei, hieno. Onks tässä joku? Joo. Kyllä täältä tuli joku. Kuulosti mä en mutta en oo varma. Blät. Joo. Huonot sukat. Onks joku? Siinä on joku. Huomannut. Onko siellä? En tiedä. Aivan sama ei kiinnosta. Kua se ei yhtäkkiä... Mitä vi... Oho! Holy shit! Kua! Mikä? Kuole!
Sen sitä saa kun munkaan vittu ryppyillä, niin. Tos joku. Sepe, tai toi usekin. Ka vittu. Vittu hirveä pam eikä mitään kuole. Voi varmaan... Oh, älä ammu, älä ammu, älä ammu, älä ammu. Älä tuu tänne, älä tuu tänne, älä tuu tänne, älä tuu tänne. Granada! Olis mä kuses? Mä en pysty liikkuu, herra jestas! Vittu jalat paskana tulee granaatihitto sinne. Hienoa. Tää oli jo vitu hauska. Konstantin 90. Joo. Niin, tapaks mut granaatilla? Pakko se olla, kun mulla räjähti siinä granaattin vieressä. Sanoit toraks, mut... Mä oikeesti... Siis meneeks mä rahaa tästä, kun mä hiilaan itteeni? Mulla ei ole ollenkaan rahaa enää tän jälkeen. Pitää aloittaa uudestaan. Tai uusi save. Meneeks mä rahaa tästä? En mä tiedä. Vois mä menettäisin, mut... Sit taas... Mulla on se iton modi, mikä niinku restorei kaiken. Aivan sama. Mennään uudestaan sinne. Tähän ne rahat saa jossain vaiheessa takaskin. Eipä tiedä, jos jollain ois vaikka joku hiton physical bitcoin tai joku. Missä saa helkatisti. Helkatisti rahaa. Joo. Mouse raid, yes. Nyt musta tuntuu, että tässä tulee onnistunut raid. Pakko tulla, koska nää edelliset on ollut aika kinda ass. Sain mä jotain tapettua, mut... Tiiäks, kuolen melkein joka kerta. Start raid. Please hyvä spawni nyt tällä kertaa. Tai nyt... Ihan decent ollut kyllä nää 2 spawnia. Mut ei ois kiva jos spawnaa jonkin vitun metteltaa tai se on varmaan ässin spawni mitä voi saada. No niin. Get ready. Gearbro. Joo, hieno. Tää... No se ole vaan minä ite. Helvetti. On se paha jos joku tulisi täältä. Täällä on ketään hyvä. Eli se on alkanut just kämppiä tai jotain. Tuo rotta. No tää on tää. No juostaan sit tänne. Kunhan tänne ei tuu ketään jotenkin kämpperiä siellä putkien takaa. Mene sinne putkien taakse nyt äkkiä. Täydellistä. Granaatteja pitää hitosti varoa. Viimeksi kuolin sellaiseen. Onks mulla on tää kristalli? Eli joo. Tulee tähän häntä. Hienoa, joku tulee. Ehkä. Tuleeko se nyt? Kyllä ne kuuluu jotain, mutta ei tuu ketään. No. Vai ammu mua, niin se on pääasia. Nyt tämän porukkaa mutta tällä kertaa, koska yleensä... Ampuuko se tänne päin? Miksi mä kuulen näitä ricochet-ääniä näin paljon tästä läheltä? Se joku ambushaa. Häh? Holy shit.
Penetration 2 to my fucking ass. Osuuks se ees? Niinku, kuoleeks tää äijä? Mä näytä granattia tänne, please. Täällä alkaa vähän. Oliko se? Mä en pysty keskittyä, kun täällä ammutaan niin paljon. Herra jestas. Para! Joo. Lisää. Johonkin naama asuttuu, olisi ihan hyvä. Saadaan joku kunnon shotti jostain. Mä en tiedä, kuuliko se äskeinen tyyppi. Kuuliko mun granaati? Toivottavasti en. Kuole! Herra jestas! Pallon luotei syö toikin äijä. Kuoleeko? Häh? Ai jaa, niitä ammo. Ja ottais kuolee sit tohon. No kuoliks sen tohon? Kiva niinku... Lyöt, otat se... Ota se ase ja mene helvettiin siitä. Oli jollain joku ase. Pystö ampuu. Mitä? Granaa? Mulla ei ammoa tässä. Onks mä vittun kokattu? Tuu tänne! Sano, että täällä on joku ase. Hieno. Täällä ei oo mitään asetta. Mä oon ihan vitun kokattu tällä hetkellä. Silleen ne jotenkin kuolee. Noi, jotka on tuolla ulkopuolella. Mä en kyllä halua ehkä olla täällä, koska tiiäks... Holy fucking... Menee läski karkuun! Mene. Ota vittu jotain nyt tästä! Joo, ei! Discard. Tämä, tonne. Ykkönen. Fucking... Tää vittu tekee vittu saman. Mene siitä. Sitten vois se alkaa hiilaa itteensä. Mä oon ihan vitun kokattu just nyt. Please älkää tulko. Tuleeks nyt joku? Ei ehkä tuu. Vittu. Mut on niin vitun kokattu. Paitsi mä oon ehkä ekstrakta tän äijän kun mä oon luutannut. Joo no, mä tarvitsen eksakta. Mene läski. Mene. Tää ei varmaan saa ollenkaan rahaa, mutta no. Mitä? Tuleeko nyt joku? Se ampuu, jos joku tulee tosta. Ei se ehdi. Täydellistä! Hah? Oliko se sitten tulos ees joku? Ei näköjään. Ton nössät saatana. Mut oli aika vitun clutch runi oikeesti. Mulla loppuu luodit. Sit niinku... Mitä? Tulee joku äijä johonkin tähän. Sit se oli yli kerran tässä. Sit mä menin jonnekin tänne. Sit se äijä vaan kattoo silleen... Tuleeks tosta? Luulee, että mulla on varmaan luoteita tai... Sit mä vaan juoksen vittu tähän. Otan joltain random ass äijältä vittu pistooli. Se äijä... Ja mitä sit tapahtui? Sit se äijä meni tähän tyyliin johonkin. Sit mä aloin ampua sitä vissiin silloin. Mä en muista, mut tyyliin joo. Ja sit mä ammuin sen tähän.
Niinku oli aika vitun clutch muuten äsken. Mut joo, mä nopea myyn noin ja sit mennään uudestaan faktoriin. Ei noista varmaan saisi tarpeeksi. Tiiäks? Voisin saada ne rahat takas, mitä mä oon tuhlannut. Tuossa noin luorit maksaa ihan sikana. Paljon ne maksaa? Maksoin yli joku 6 niistä luoreista, mutta menetin varmaan joku hito paljon. Paljon ne menee. Ne menee 17 luotia yhteen lippaaseen, eli mä menetin varmaan joku hito... Varmaan joku 20 siitä ruplaa. Lataisko tää? No niin. Tosiaan. Joo, nää menee täyteen uudestaan. No, aseet voi myydä. Heti kun Ai niin totta! Mä etin sen mun äskeisen paskaa. P226R. Mun on pakko sit käyttää vissiin. Koska mä diskarrasin vittu paniikissa ja... Joo, mä en saa varmaan sitä enää ikinä takas ilmaista uutta. Tai jees muuten. Sitä sillä, että mä laitan kaiken paskan tähän mitä mä saan ja sit yli myyn. Jämpee... No vitu ääs nää haulikot. Tää ei mahtu vaikka 6 shelliin. No, tää mahtuu vaan 1. Herra jestas mitä paskaa. Mut otan tämänkin. Meneekö tää P226R tää... Ei siihen kyllä, ei se voi mennä. Meneekö? Ei tos mene. Okei, hieno. Tää menee tähän, tää menee tähän, tää menee tähän. P226... Oliks tää niinku 9x19? Okei, hieno. Tää sinne nämä. Takas sinne. Se menee tähän. Ottaa vittu lisää luoteja. Linkit charge. Tää lisää siis noit lippaita. Magazines. 20 rondoisia, hito hyvä. Vai onks jotain rumpulipasta tälle? Herra jestas, jos tässä oikeesti löytyy rumpulipasta tällekin. 20 rondia ainakin löytyy, mutta onks rumpulipasta? Se ois kyllä vitun goofia. Onneksi ei löydy. Peacekeeper. No siltä mieluummin kyllä. Alvaa. Täällä sit. P26. Mitä menee nämä? Otetaan tän. Ja 226. Mietään just yhden tilan varmuuden vuoksi, että jos se vaikka droppaa ne, kun mulla ei ns tilaa. Niin kun siinä on välillä käynyt silläkin, että mä oon roppannut välillä... Mä roppasin kerran hitto rumpulippaan vittu maahan ja mä en ikinä ottanut sitä ylös, koska tää on vaikea. Varsinkin jos vittu tulee koko ajan joku tappaa. Mut niin. Tietään, mä sen jälkeen on aina jättänyt ainakin yhden tilan lippaille. Tälleen, et en vahingossa droppaa. Mut no. Ja olipas. Niin sit ruokaa ja juotavaa. Vois ostaa varmaan melkeinpä koko rahalla sitä, koska vittu se loppuu liian helposti. Tän ehkä ihan koko rahalla, mut... Mitä? Tämä? Pois? Provisions. Tää on halvi. Tää on kalleen by the way. Hatchling Moonshine. 800k. Jos sellaisen löytyis jostain, vittu olisin niin vitun rikas. Okei. Onko tämä, kun tää on hito halpa? Niin kai niissä oli niissä varmaan aivan sama. Tosta. Täällä MR:tä. Kui kallista? Kui monta sivu pitää mennä niinku tulee MR:tä, please? Onks sä... Paljon ne maksaa? Niinku for real? Can of green peas on muuten hyvä. 110.
Eikö tää antanut ihan hitosti? Energiaa 35. Antaa muuten hydraa kans. Jäälistä. En tarkkaasti hydraa, mutta Metabolism. Okei, hieno. Joo, sit vähän vettä päälle ja sit onkin valmis. Seuraava factory. Factory raiding. Tää on varmaan yksi tollanen tonne kanssa. Se äsken oli oikeesti hiton clutch. En ymmärrä miten mä selvisin siitä. Jos nääkin laittaa tähän. Tietää vähän mitä mä oon myymässä. Tää toho. Joo, se on jotenkin tolleen. Sit, joo nää voi myydä. Tai sit mä käytän vaan se mun hideoutien, mut... Niin totta hideout. Joo mä säästän ehkä hideouttia siitä. Joo. Tällaista. Sinne factorista uudestaan. No onhan mulla varmasti nyt kaikki. P226R, vitosti luote on täydellistä. Mä niin ihan perus luoteen kans kanttais varmaan ottaa sinne. Eikö jos loppuu... Niin totta. Mä oon ihan vitun idiootti. No toho. Mennään factory uudestaan. 15, joo. Vittu yöllä menossa todellakaan sinne. No tää video vielä kestää 26 minuuttia mennä näköjään. Hieno pistooli. Parasta ollakin hieno, kun mä saisin yhdeltä äijältä ja ammuin sillä ja selvisi vielä takasasti. Parasta ollakin hieno. On toi SIG P226R kyllä ihan hyvä. TBH. Se on yksi niinku luettavimmista aseista mun maan päällä tällä hetkellä. Ennen kuin poliisit... No, vittu, joo. Ennen kuin poliisit siirtyi käyttää P320 Amerikassa, niin P226, eikö se ollut se... Mun mielestä ne käytti ennen sitä, mutta sitten siirtyi P320, mikä on ihan vitu epäluottava, kun se välillä laukee ilman, että sä edes niinku teet sille mitään. Ainakin mä oon kuullut niin. Ihmettelen, miksi ne on vieläkään vaihtanut sitä. Tai no, onko se edes vaihtanut sitä, en mä tiedä. Aivan sama. Missä mä oon? Vittu persessä. Mä oon täällä näköjään. Hienoa. Vois lähteä helvettiin. Mä en kuole. Juokse. Putkeen taakse, Mä kuulin äsken jotain, mene nyt sinä äkkiä. Hienoa. Selvittiin putkeen taakse. Sitten nyt vaan kämpitään. Tää on gameplay kohdillaan taas. Paitsi on tää kyllä vähän parempi gameplay kuin jossain Hypixelissä taas, mutta... Voi mistä? Herra jesta, sieltä saatana ammutaan sut saatana paskaksi. Tää ledimön. Kuole. Kuoleeks tää? Kai se kuoli. Kyllä se varmaan kuoli, se sai sen verran paljon luotiin. Sen olisi parasta olla ampumatta mua uudestaan sieltä. Ammutaan vittu. Ja sanoit? Mistä? Kuole vitun paskaa. Kuoliks sä? Saatto kuolla. Mistä? Lakaa. Okei. Voi snaippaamaan mistään, niinku vaikka tuolta. Vittu, se ei oo oikeastaan ampumaan sieltä. Onks mun mikään paskana edes? Tuon jälkeen. Okei. Tähän joo. Mulla on head vaan paskana. Mitä sanoit? Mitä sanoit?
Vittu täällä nyt tapahtuu? Liet. Osakaa reloada kans asetta. Tai näitä lippaita. On muuten hidasta. Älä vielä tuu. Hieno. Juokse. Se ei vissi ollut tänne päin. Tässä oli ihan vitu paska heittää tässä. Jalka varmaan ihan vitun paskana ton jälkeen. Mistä? Hieno. Ja tyn. Voitko vitun läski nyt hiilaa? Holy shit! Vittu granaatti rähti ihan vieressä. Hieno. Liiku! Se ei vissi tehnyt mitään, hyvä. Vettu. Ei saa ottaa joku ase. Mä tarviin sitä nyt. Koska muuten reloada mun saatanan lippaat. Onko sä... Oot se vittu tosissas? Mä en saa tota tonne. Asma. Mä reloada. Tuo siihen. Se ei ehkä ollut tänne. Hieno. Tuleeko se nyt? Joo, fucking cunt. Tuu tänne. Tällaista. Onks siinä joku... Mene! Älä ammu! Mitä vittua se teki? Onks se vähän kehari? Tänne sieltä! No fakaa! Mä en tiedä onks tää järkevää käyttää nyt tää, mut tiiäks, mä en halua kuolla. Mistä? Tuolta jostain vissiin, mutta Mä oon vitun kuollut tällä hetkellä. Monessa leikit kantteen varmaan edes niinku selviytyy tästä. Ellei sit tuu jotain vitun kallista. Vittu. Onks sit joku? Se äsken äijä, joka vittu tuli tänne ja sit se vaan jotenkin lähti, kun se ampui mua pari kertaa. Tänne sieltä! Tuut sä tänne! Come here! Come here, little bitch! Onks tossa joku? Mitä se oli? Pari tyyppiä kyllä tappaa niin kun kuolee. Onks siellä joku? Siinä oli muuten joku. Hieno. Joo, mä en ois muutenkaan varmaan selvinnyt tosta, koska... Mä olin vaan niin paskana. Kuoliks äijä? Vittu usein. Siinä hiilaa. No, hieno. Ensi kerralla sit parempi tuuri. The application is not responding. Okei. Saamme hyvän tapettua. Näköjään. Se on varmaan se, joka oli siellä hitun portaissa ja yritti snaippaamaan sieltä. Joo. Hieno. Tää vielä yksi reiti ja sit mä varmaan lopetan tän jakson tähän. Ensi kerralla sit varmaan lisää faktoreja. Koska pitää grindaa nopein ne rahat itselleen, mitä mä oon tuhlannut. Ja sit sen jälkeen ehkä questeja. Proporilat. Jano. No saatiinhan mä jotain tästä niinku viimeisimmässä. Tästä? Mitä? Siis
kaksi mitä? 2 reidiä sit saatiin ainakin jotain. Saan puhua. Perään vielä yhden reidin ja sit tää voi olla tässä, koska mä vitti liian pitkää videoa kuitenkaan tehdä, kun voi kuitenkaan jaksa katsoa näitä niin pitkään ehkä. Mut jos oikeesti joku katsoo näitä niinku ihan loppuun asti, niin pakko sanoa, että appreciattaa ihan huolella. Silleen, että nostan hattua, jos oikeesti joku katsoo näin pitkälle näitä videoita. Niinku alusta lähtien tähän asti. Arvostan isosti. Tai joo. Katsotaan spawnataanko yhtään parempaa paikkaa. Siinä viimeisessä reidissä, äskeisessä reidissä, se spawni mun mielestä oli vähän huono. Patsi mä en kyllä... No yleensä siinä käy sillä, jos mä saan huono spawnia, juoksen sinne vitun putkien taakse, niin tiiäks, mä kuolen. Jos joku ampuu mut. On ainakin loukkaanut ihan vitun pahasti. Mutta mennään mä oon vittu tällä alla, kiva. Tänne pääsee tänne. Joo hieno. Sitten tänne. Äkkiä. No niin, täälistä. Sitten tänne. Juostaa kovempaa. Ennen kuin kuollaan. Ja sitten tänne piiloon. Täälistä. Yllättävän hiljasta muuten. Yleensä alkaa heti ampuminen, kun on faktorissa, mutta nyt on yllättävän hiljasta. Se olisi niinku alkanut se ampuminen basically jo. Huole vitun paska. No niin, mäki. Älä huoli. No sit tulee. Ei se voi tulla. Se on oikeesti tulee tänne just nyt. No se reloadiks mä äsken, mut ihan sama. Mikä vitu ase se on? Miksi äijä yritti tulla tänne? Vittu melkein kuolleena. Okei. Oli. Okei. Kuole. Ai jaa, okei. Mä oon hyvä vittu tähtää. Okei. Lähetä granaattia tänne. Mä viitin mennä tuon luuttua koska se äskeinen äijä saattaa tulla jostain. Mistä? Ampuuko se tänne? Lagaa. Päättikö se? Lagaaks tää sen takia, että se päätti, että se tulee tänne vai? Ei se voi olla. Kyllä se vaan joku randomasti lagas poikki yhtäkkiä vaan. Holy fucking shit. Joo. Tuu nyt sieltä. Katsotaan vaan tulla tappaa nyt mut. Kerran kun oot melkein kuollut. Yskäsee ihan huolella sieltä takana. Yes. Kannatti. Mulla on melkein tää aim, tää vitun paska loppunut. Tätä aim stamina. Vois olla aimaa, mutta hetken aikaa. Onko sos muuten joku? Ei oo. Kato väärin. Älä sä, et se tulee nyt. Siinä on ainakin joku. Jos mä mun tosta, niin pitäis osua. Jos se sena oli siinä. Näin joku piipon nimittäin tossa äsken. Mitä onko se granaatti? Holy fucking shit. Oli sieltä granaatti tänne. Varahtaa granaatin tänne ja mun katsella mä oikeesti liikkuu. Holy fuck. Tuleeko? Holy shit, mä en osaa vittu ampua ollenkaan. Okei, vedetään ihan viimeinen reidi ja sit mä aloitan uuden jakson. Tai siis uuden videon. Mä vitti liian pitkää videota. Vielä yksi reidi, joo. Sit on aivan. Tällainen
aika nopea, I guess. Jos vaikka nyt tulisi luuttia. Mun olisi pitänyt vaan, tiiäks, luuttaa se äijä, minkä mä ammuin siihen maahan siinä mun edessä. Siis lähtee. Mä mentiin viikkaaks mä. Oliks tää se reidi? Eiks mä äsken ampunut jonkun äijän siihen putkeen eteen? Kyllä mä taisin ampuu. Mä olis mennyt vittu luuttaa se. On sama. Raid, vaikka täällä ei ketään muita kuin minä. Koska tää on single player. Paitsi että tässä olisi muuten muita, mutta tää on niinku... Tää on silti single player, koska ei oo ketään kaveri pelaamassa. Ja mä en oo hostaamassa tällä hetkellä kellekään, niin... Täällä ei voi olla ketään muita kuin mä. No niin. Hyvä spawni, hyvä spawni, hyvä spawni. Please. Please, hyvä spawni. Okei. Miss mä oon? Okei, jos menen ylös. Mä oon täällä, okei. Talon luona. Please, okei tää tässä. Jat full. Suurentaa. Okei. Jos joku breachaa tossa, mä voin heti ampua se. Jos se vaan breachaa siitä. Musta tuntuu, että tossa on kuitenkin joku ne skävit tykkää hengaa aina tossa saakeli rappukäätävällä. Mä en viitti vielä mennä siihen, koska tiiäks varmaan ampuu, mut... Joo, sprintti. I guess. Tuleeko se? Ei. No niin, heti alkaa ampumista. Se on yleensä... joku... puoli minuuttia. Tai sit 15 sekuntia vähän riippuu. Että alkaa ampumista. Osaa. Kuuliks mä granaatin äänen? Mut ei se voi olla ku... Vittu, joo, hienoa. Mä alan twiikkaa itekin. Jos yrittää avata ovia ja sit juosta sinne putkien taakse. Se on vähän parempi katsomaan. Niin, itse asiassa vähän parempi, koska... Teeks, joku tulee tosta ammuu se, mun helposti luuttaa se vaan tästä. Joo, tää on ehkä vähän parempi paikka nyt sellaisen. Okei, no. Siinä on vissiin joku. Okei. Luutko? Kuoletko siihen? Herran jes. Se on muuten kävi, niin tulee varmaan lisää sieltä kohta. No. Granada. Joku on ihan hiton kuollut. Okei. Tuutko vielä esille siitä? Tuutko esille siitä? Kuole vitu paska. Se käyttää luuttaa ton keen tosta. Tarttuu ketään. Ei tuu. Vois sulkea oman. Se luuttaa, no. Täällä on täällä. Ylipäätänsä ehkä ottaakin tän, mut... Pets. Siis älkää tappako mua. Ja vittu tääkin on. RGN voi ottaa. Ota vaikka tohon. Ei, majoneesi on... Vitun teräs. Tuokitaan repu.
Se on G-stä, okei. Okay. Hieno. Mä en muista edes, miten mä heitin granaatteja tässä pelissä. En oo pelannut tätä pitkään aikaa. Paljon mulla luoteja? Vähemmän kuin 5. Täyttää tän. Ois mun ehkä vähän reloadaa äsken, koska tiiäks, jos tuolta nyt tulee joku, niin mun tässä reloadaa melkeinpä heti, koska mulla on alle 5 luotia. Jos varsinkin se ei kuole sit. Mä oon vitun kuolleis. Niin, nyt ainakin kun reloadaan. Nyt mä oon ihan safe. No, menikö se lattialle se paska? Näköjään. Tietenkin jos se on täynnä tää. Mitä? Jos mä oon se vaikka tulla. Siltä käyttää se. En voi käyttää, kun se on siellä mun repussa. Okei, tulisko niinku joku tänne? Tää alkaa ampumista. Kuuluu. Vähän enemmän. Täällä sisällä ei vissi oo ketään. Tässä on vähän huono, jos mä oon tässä. Onko mä oon jossain tässä? Mä ei vissi voi ampua, jos joku tulee tässä. Tästä. Ei ehkä just tästä. Mä oon ehkä tästä pysty ampua, jos mä oon tässä. Jos joku tulee tuolta toista päästä. Musta nyt joku on siinä. Mitä nää nyt ampuu täällä? Tyhjää! Ot nää loppuu luodit kesken, mä voin mennä ampuun. Tuleeko sieltä joku? Toi kuuluu muuten hiton kovaa. Mä oon tottunut se, että tuolta tulee aina joku. Nyt ei yhtäkkiä enää tuu. Tää granaatti. Yleensä ainakin sanotetaan noin ryssät. Usialaiset ku. Saatana. Onks niin muuten joku? Ei oo. Teis tulee nyt joku tänne. Tän tappaveli yhä. Se liikkui siitä aika nopea. Sitten ei se reagoida. Tai mä en ehkä uskalla reagoida, jos se kuitenkaan osuu. Joo, tuutko tänne? Älä vaan puhu, vaan tee jotain. Ei se kämpissä siellä. Paskepyttös kämppi siellä portaissa. Joksis niinku tänne. Turpakii. Nyt tulee joku. Koska otat tässä ihan, koska tuolta saattaa tulla joku. Granaatti. Tuota ketään. Tuutko tänne? Etkö uskalla? Nössö. Höpen pöppöötä, kun ei tuu tänne. Ei uskalla mua, kun mä tapoin yhden tänne. Ei uskalla haastaa riitaa mun kanssa. Mut tuleehan sieltä saatana joku vittu ihan oikeesti. Kuoleeks tää äijä? Holy shit. Mun pitää jotenkin paskalla jalalla mennä. Ja se vitun surgial-kitti olisi ollut ihan hito hyvä kanssa. Tää on jo vitu väsäjä.
Joo, mä oon vitun cooked. Mä en pysty liikkuu tonne mitenkään. Mitä? Oliks tossa joku? Ei näköjään. Täällä ei ollut vissiin splinttiä, joo. Hienoa. Joo, mulla on probleema. Aika isokin sellainen. Mitä Granada? Niinku, jos kellä ei oo sitä surgial-kittiä, vittu, mä oon ihan vituisessa kusessa. Ja nyt vittu täällä paskalla vittu mennä mihinkään. Mitäs ketään? Kuka? Mistä? En tiedä, aivan sama. Aivan sama. Oliko sieltä joku? Oh, granaatti. Hieno, hieno, hieno. Menetkö pois? Tappoiko sä äsken itsensä siihen? Onpa idioottia, jos tappoi itsensä oikeesti siihen. Mitä? Mitä? Vittu. Onks tossa joku? En mä tiedä, aivan sama. Mä luutan tän äijä. Please. Anna vittu sitä hyvää. Ei tää mahu tonne. Mikä se on? Hieno. Nyt vissiin kuolla. On se. Vaikka se ei oiskaan kuollut, niin se ei kanteis. Tai siis mä toivon, että se ei tuu tänne. Tai se kuoli siihen. Mä oon seuraava sitistä kuollut. Mitä mä teen vittu? Hienoa. Joo, tää oli ihan hyvä, no niin. Saa ainakin vähän XPtä. Mutta kai se äijä kuoli siihen. Onks se muka tää? Mä muistan pari kertaa naamaa, miten se ei kuollut? Onks tämä äijä? Oho, no silloin kun vitu level 5 kypärä varmaan. Tai level 4 ainakin. Joo, hienoa. Niinku. Noissa oli hitosti luuttia, herra jestas! Nää äijät tuli kunnon vittu känkkää saatana tänne ja vittu mä en edes pysty tappaa niitä, koska vittu mä olin paskana. Sama. Mut tosiaan, ensi kerralla sit ensi kerralla vähän faktoria ja sit todennäköisesti questa ja siltä proporialta. No varmaan. En vitti tää liian pitkää videoa, niin. Joo. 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 Jostain kyllä latais vielä. Kestää taas kauan. Ja tosiaan, Astar gameplaytä I guess. Sitten ensi kerralla. Joo.